muuta kuin hommia. Joo, on tää heinänteko vähän muuttunut tästä mitä silloin 50 vuotta sitten kun mätettiin. Hermannilta mentiin heinään ja se oli karkeita Timoteen heinää, niin se meni hyvin seipääseen, mutta tää nykyään kun viljellään tätä juolavehnä heinää, niin saa vähän hienompaa. Tää ei mene niin hyvin seipääseen, mutta kyllä tää tänne menee kun hellävaroen laittaa ja vähän kiertää seipää ympäri. Naula pitää muistaa laittaa tänne vaan. Ja mieluummin seipääseen kuin päähän. Niin, mutta kyllä tässä nyt jo jano pääsi yllättäen. Tässä on tuosta sahtia, perinnejuomaa. Tää kuuluu ennen ilman muuta tähän heinäntekoon. Miltä se maistuu? Toiset tykkää, toiset ei. Tää maistuu erittäin hyvältä tässä, kun oikein janottaa. Eikö emännälle anneta ollenkaan? Vanha emäntäkin saa vähän maistaa saa. No niin. Katsotaan kuinka käy. Tää on hyviä. Hyviä! Jousalaisittain. Hyviä! Aiko hyviä. Näyttää olevan. Kyllä tässä hevoset näitä heiniä söis varmaan ihan mielellään. Tämmönen piennarheinä, niin tämähän on oikein makosaa ja lampaille. Kyllä näitä saisi tehtyä vaikka 50 seivästä näitä tämmöisiä heiniä, jos viittis vaan tuolta sohvan pohjalta lähtee. Mistä sohvan pohjalta? Mä en oo sua sohvan pohjalla vielä onnistunut näkemään. Tai kiittymys, eikö vanha isäntä ja emäntä yleensä ole? Vanha isäntä on, mutta emäntä niin tekee aina ne puuttuvat ne sisätyöt sillä välin, kun niin isäntä ottaa päivänotosta. Tarvitsee nappulaa täällä oli. Ei meillä ole nappulapoikaa. Ei ole nappulapoikaa mukana. Ennenhän lapset haravoi ja laittoi nappuloita pöytään. Ne oli aina alta kouluikäistä, se oli nappulapoikia. Se olisi pitänyt tuolta keittiöltä tuoda mukana se nappulapoika. Niin oli. Taikka sitten ottaa naapurista noita pienempiä lapsia mukaan. Nää on nyt tässä hyvä rekkisiikka. Näkyy tielle nelostiellekin tässä hyvin. On ihmeteltävää tuolla ohjaajilla, että kuka hullu vielä seipäälle on nähtynyt heiniä. Mutta kyllä se niin hivelee suomalaista sielunmaisemaa ja silmää toi heinäseiväs, että aina ilahtuu kun näkee. Tämä on aika muotovaliokin vielä, että kyllä tässä 50 vuoden takaiset taidot on taululla. Onneksi mä en ole ihan niin vanha vielä, niin mun ei tarvii olla niin vanhat taidotkaan taas. Mä aina äitin kanssa kilpailin, kun laitettiin heiniä seipäälle. Kumpi nopeammin sai seipään tehty. Se oli vähän kilpailuhenkinen kanssa. Eikö isän kanssa kannattanut kilpailla? No ei ehkä isän kanssa kannattanut, mutta äidin kanssa pärjäs. Nippa nappa. Onko siellä niitä nappuloita vielä? Onhan nappuloita. Mitäs nyt jo jano onkin, että Kyllä jos sitä sahtikannua ennen vanhaankin tohon tahtiin kallisteltiin, niin mitähän siitä heinänteosta loppupäivästä tuli? Se oli nenätippua, tämä ei ole nenätippua. Ei ollut nenätippua, ei. Oli ihan hyvä sahti. Se oli sitä jälkisahtia mitä juotiin, mutta kyllä sitä 10-vuotias poika siitäkin vähän tuli tuiteriin. Tuli semmonen vetelä olo sen jälkeen. Siitä sitten oppi sahdin juontiin pikkuhiljaa. Sitä oppi jopa tykkäämään se mun kotipuolessa kun tehtiin kotikaljaa eikä sahtia, niin sitä varten toi ei ole kyllä mun suuhuni mitenkään hyvä. Tehtiinhän teistä se sahtia. Kyllä mä oon kuullut, että siellä jossain tehtiin. Joo, mutta ei meillä. Meillä ei ollut koskaan sahtia, että se ei aina
niin. Ei se tämä on. Ei. Joo, täällä. Eihän nämä on nää. Nämä heinät täällä seisoo. Pitäisikö vähän sen kopata? Ei. Mä haen uuden seipään. Tulee samalla ääni vallita. Haluaako kuvaaja tulla kokeilemaan heinäseipäällä mätkiä? No aina kaikkea pitää kokeilla, paitsi omaa mummoa sanottiin ennen vanhaa. Mitä liian tarkoittaa? No jos haravaa, niin täytyy tällä vetää. Ai se meni taas kiinni. Mennään sun seipään juurella on. Joo, tuletko kokeilemaan?